Ja kakkostreenin 4. liikkeenä meillä on jalkaprässi yhdellä jalalla ja se kohdistuu monipuolisesti alaraajojen lihaksiin. Asetutaan penkkiin ja laitetaan toinen jalka astin laudalle. Työnnetään kelkkaa sen verran ylöspäin, että saadaan käännettyä tukikahvat auki. Keskitytään pitämään selkä ja pakarat kiinni pehmusteessa koko suorituksen ajan ja laitetaan paino vahvasti sinne työtä tekevän jalan kantapäälle. Lasketaan kelkka vastaan jarruttaen alas ja työnnetään terävästi jalka suoraksi, mutta ei lukita polvea. Työn pitää pysyä koko ajan siellä kohdelihaksella. Polven on tärkeää linjautua samaan suuntaan varpaiden kanssa. Sarjan jälkeen käännetään tukivivut sisään ja lasketaan kelkka pidikkeelle.